tein tämmösen pumppuvaunun tai pumppukärryn. Ja oikeastaan miksi se on pumppukärry, niin tässä on nyt kolme erilaista pumppua. Lähtökohtahan oli se, että siihen tehdään tommonen liikuteltava painepesuri, missä kulkee vettä mukana. Tämähän ei ole mikään ruusu, mutta kukkihan se perunakin. Ja mitä nyt on kokeiltu, niin aivan toimiva. Toimiva on ollut, eli lähtökohta oli, että tämä on 100 metriä pitkä esimerkiksi tämä navetta. Niin pystyy, jos tarvitsee jonkun pieneen pesuun tuolla tehdä jonkun puhdistukseen, joku putki on tukoosa tai vastaavaa, niin pystyy tämän viemään paikalle ja vaikka avaantin perässä, kun sillä on tuo kärryn koukku tai tuommoinen kita, niin pystyy viemään sen avaantin perässä sinne. Ja tai sitten jos on vaikka mehtäkoneensa syyläri tukoosa, niin pystyy viemään mehtään. Tämä ei nyt kauas, kun tämä ei ole tieliikennekelepoinen, mutta tuohon johonkin lähialueelle tai hakkuria tai muuta puhistamaan tai viemään pellolle ja puhaltamaan, kun ottaa vettä mukaan. Ja tässä on vesiliitin täällä sivussa. Siihen voi panna letkun kiinni ja sillä täytetään nuo säiliöt. Siihen menee vähän reilu 400 litraa vettä. Vettä ei nyt mikään hirviä määrä ole, mutta sen verran, että pääsee eteenpäin. Ja täällä on sitten tuonne tynnyrisä, eli kahtoo, niin näkyy vähän paistaa. Täällä on uimuri, mikä estää, ettei voi ylitäyttää. Eli tämä voi olla koko ajan tarpeen vaatia. Tuolta näkyy se yhdistää nuo tynnyrit. Menee letkulla tuohon toiseen tynnyriin. Ja täällä on sitten tuo itse imevä tuo painepesuri. Se imee tuolta veen. Ja tuo on tuommoinen edullinen painepesuri. Luppaa jopa 225 paaria painetta. Ja on tarkoitus, että tuohon pystyy vaihtaa. Tässä on kärherin liitin, niin voi vaihtaa kärheristä kahavaa. Mutta nyt on pesty noita verhoja, ollaan ajettu verhot ylös ja pesty noita verhoseiniä. Tosi hyvin toiminut. Vaihdettiin vaan se alkuperäinen letku, heitettiin heti romun keräykseen ja vaihdettiin tuohon vähän parempi letku. Ja no, löysin tuommoisen edullisen vesipumpun, niin laitettiin tuohon vielä vesipumppu. Muistan mistä tämä tuli. Kulkeutui mulle tämä vesipumppu. Ja niin, tuossa on niin kuin poistoputki. Tähän passaa tuota littana putkia, mitä meillä on navetella muutenkin käytössä, tai sitten voi panna jäykkää putkia, minkälaista nyt laittaakin, mutta valdukin liittimet ja tuolta imuputki on täällä. Panin tuohon tommosen rauhan, että se ei rasita tuota pumppua, kun tämä on jotakin silumiinia, mikä ei varmasti kestä yhtään väännätystä. Niin panin tuohon tuen, minkä varassa se on ja sitten siihen voi panna jatkoputkia niin paljon kuin haluaa ja täällä on sitten tuo imukersä, siellä on suoratin tuolla päässä ja voi panna, että panee letkun väliin. Ja sen verran kokeilin, että kävin tuolla tyhjentämässä yhden salaojaa kaivon tällä ja kyllä se siinä aivan toimi. Ei se varmaan siihen ole tarkoitettu, mutta tosi hyvää siinä oli, että oli pakko saada yksi kaivo tyhjäksi veessä, kun se oli tukossa ja niin vein kärryn pellolle ja imaasi sen siitä pois, ja siinä on tuossa on muuten kivikarhun piikkejä, mitä tuossa on. Ja tuossa nyt menee, että pystyy kiertämään tähän kyytille pitemmästikin. Ja nämä on nämä rauhat sitä varten, että tähän voi kiertää kyytille lisääkin letkua. Ja sitten siinä on vielä akku tuolla. Ja tässä on polttoainepumppu vielä samassa. Että jos tarvitsee pumpata polttoainetta jossakin paikassa, mihin se ei ole kotona. Että meilläkin on noita muovisäiliöitä, että pystytään kuljettamaan kaivurille ja mehtäkoneille polttoainetta. Niin sitten jos siellä on pumppurikki tai jotakin vastaavaa, niin pystyy sitten viemään tällä. Ja tässähän ei niin kuin itsessään kulje polttoainetta, mutta täällä on imuletku ja siellä on pohoja, venttiiliä. Sille on tuolla paikka ja sitten on vaan tavallinen tämmönen karvalakkipistooli, että niin pystyy sillä täyttää ja akulla tosiaan toimii. Ja sitten vielä siinä on suodatin.
välissä, että jos on säiliössä. Sitten vielä on työvalot, no ne ei ole häävit, mutta kuitenkin niin yleensä se tahtoo olla, että pimiäkö on, niin pystyy tuosta vielä saamaan vähän valuakin. Tankkauksen tai muuhun työkalupakki, että saa sinne, siellä on erilaisia letkuadaptereita ja tuossa on vielä, saa bensakanisterin kuljetettua mukaan, että noille nokkapyörä, että pystyy lykkäilemään sitä tuolla. Sehän ei nyt hirviästi vie tuommoinen 500 litraa tunti, että tällähän ei sillä lailla likaa siirretä, mutta kyllä se aina vesiletkun voittaa ja 225 baaria. Nämä on kumityyneen varassa nämä kaikki, että se ei sitten rasita muuta. Ja no vanteet on pakko esitellä, kun löysin niin hienot vanteet. Tai no, rengasliikkeessä löysivät nuo hienot vanteet, niin tuommoiset ladan valakoset ja oikein rantua ja kaikkia. Ja pikkusen oli väärä pulttijako totta kai, kun on ladan vanteesta puhe, mutta pirraa tuolle annettiin, niin saatiin ne passaamaan tuohon. Sitten on vielä tyhjennyshanaa totta kai löytyy, että saa talaveksi laskettua tuo tynnyrit tyhjäksi. Näin, mitä ne on kokeiltu, niin tosiaan polttoainepumppu on käytetty todella paljon. Sillä on pumpattu tuhansia litroja ainetta. Toimii hyvin. Painepesuri toimii hyvin. Siihen nähdään, että minkä hintainen se on. Ja tuota toista vesipumppuakin on kokeiltu, että sekin toimii siinä päin. Elokuu on alkanut ja sen mukana tulee nuo vilja, murskeviljaa osto. Tai ostetaan siis märkää viljaa ja sitten tehdään littuviljaksi. Murskeviljaksi tässä meillä. Ja kuormaa ostua varten meillä on vaaka. Tässä on tuommoinen betonilaatta ja nuo lätkät on sitten samalla tasalla. Onko se sitten dynaaminen vaaka, eli tästä voi ajaa läpi ja se punnihtee vauhista. Meillä oli ennen semmoinen staattinen vaaka, eli ajettiin yksi akseli kerrallaan ja punnittiin, se pysähdyttiin, punnittiin ja jatkettiin aina akseli kerrallaan. Se oli kauhean kätevä, siinä oli akku ja salakku, sen pystyi viemään vaikka mehtä ja punnihtee hakekuormaa siellä. Nuo lätkät otettiin mukaan, ne oli samanlaiset, mutta nuo lätkät muuten, mutta ne oli vaan semmoset staattiset mun käsittää. En tiedä, olisiko nuokki passannut, mutta nämä nyt kuitenkin tuli. Ja sitten me vaihdettiin joku vuosi sitten tämmöiseen läpiajettavaa ja valettiin tuohon tuonne laatta sitä varten. Ja tuolla on laata alla putki, mihin menee tuo johto, mistä se menee sitten tuonne anturille. Ettei tarvitse viiä sinä just entisessä vaakassa, se piti aina viiä se tuo sähköjohto tarkasti tuolta keskeltä laataa alta, ettei se vaan mene luttuun. Se kerran meni nimittäin. Jäi tuonne vähän tänne jalan alle ja litisti, että siinä sai olla tarkkana, että tämä on nyt tuossa. Ja viemärikin on tuossa, ettei vaan kerry tuonne. Tässä laajaputkin menee tuonne ojaahan sitten, ettei jää vettä. Tässä olisi myös vastukset tässä laatassa, että pystyisi pitämään sulana, mutta ei ole. No jos talvella joutuu punnitteen, niin vie tuonne asfaltille vaan ja punnitteen niin akseli kerralla, ettei sitten yritäkään. Ja jos siinä tulee, se ei ole upotettuna näin, niin sitten kun se nousee ylös, niin siihen tulee, se valehtelee se vaaka. Mutta nyt sen kun se on näin, niin pystyy ajamaan tuosta. Ja se on nyt ollut viime syksynä on käytetty viimeksi, tänä vuonna ei ole punnittu vielä ja täytyy nyt kahtua, että tuo vaaka on, että osaa käyttää sitä, kun alkaa tulla ensimmäisiä kuormia. Ei nyt vielä tuu viljaa, mutta turha sitä on jättää siihen viimeisen päivän, että mieluummin kahtua, että se toimii nyt jo. Vaaka meillä tämmöisessä kaapissa sateensuojassa, varmaan tämä olisi joku IP-luokiteltu. Tosiaan tulee vielä semmonenkin ongelma, että jos se ei olisi missään koteilossa, niin tuolta hytistä ei kyllä näkisi mitään. Traktorihytistä, että nytkö se on tuossa, niin on jonkinlaisia niin mahdollisuuksia kahtua ajoaikana, että rupesiko se mittaamaan ja muuta vastaavaa. Mutta tässä on semmonen hyvä puoli, että viime vuonna kun kaveri ajoi tänne Jyviä, niin laittoi sille WhatsAppina ohjeet, että näin se toimii. Ja
mä enää muista miten tämä toimii, niin mä voin katsoa sitä viime vuoden kaverille laittamista WhatsAppista, että näin se toimii. Tosiaan tämä on verkkovirrassa oleva. Ei ole mitään kaupallista yhteistyötä tuo firman kanssa, tämä on aivan omilla rahoilla ostettu niin kuin se edellinenkin. Katsotaan saako tämän toimimaan. Likka pannaan vaaka kääntiin. Ja toivon mukaan täällä on kaikki viimevuotiset arvot tallessa. Mutta kyllä sekö mä tästä nyt testaan pari kertaa, niin eiköhän se ala toimimaan. Mutta sen muistan, tuosta laitetaan paino 1, eli nyt mä voin ajaa tästä, se ilmoittaa, että me otetaan akselia 1. Kyllähän tää toimi. Heijastaa niin pahasti, että näkyyköhän tuo. Ei muuta kuin mun naama siellä näkyy. Anyway, tuolla on ykkösakseli painanut 3100 kiloa, kakkosakseli 3900, kolmonen 1300 risaat ja 1200. Yhteensä 9600 kiloa, eli siinä oli tuo teekkone ja lavetti peräänsä. Siellä olisi 9600 ja nyt käy tässä kippaan kuorma. Ja mä tuun painan tuosta weight, tuolla on 5.8. kello 14.21, niin valitaan se. Ja nyt kun mä tuun takaisin, niin se laskee tuon, tai peruuttelen tuosta takaisin, niin sitten se laskee tuon erotuksen. Eli tavallaan jos mä tuun täydellä kippikärrykuormalla, mä painan punnihten ja sitten mä tuun takaisin. Ja siinä ei haittaa, vaikka siinä käy kippaamassa 5 raktoria välillä. Koska saa valita täältä sen oman mittaustuloksen. Eli tällä ei ole pakko ajaa niin kuin kipata tai ajaa täydellä kuormalla. Mä voin ajaa monella traktorilla yhteen suuntaan. Tai sitten vaan ottaa vaikka paperille tuo totaalipaino ylös. Ja aika moni tietää oman traktorinsa ja tuonne kärrypainon, niin ne ei punnitte sitten yhden kerran sen. Nyt kokeilin kaahata tuosta läpi, että ajoin vähän lujempaa. Niin mittas vaan yhden akselin ja sitten se löi erroria, eli se ei saanut sitä akselia mitattua. Otetaanpa tuo, päätetään tuo. Tartaan tuosta. Nyt se on nollaa, näyttää tuo paino. Tänne voisi niin kertoa kuljettajan nimen tai rekisterinumeron tai punnittavan viljan tai kirjoittaa tuonne, että viljaa. Sitten kun täältä valita, että punnitaan viljaa tai aiveita, mitä nyt vaankaan. Mutta tämä on niin pienimuotoista toimintaa meillä, että ei ole lähdetty siihen, että punnitaan aina kuorma kerrallaan. Mutta tuonne voi tallentaa niin kuskin mukaan niitä. Sitten täällä voisi niin tallentaa, että mitä tuossa näytöllä lukee, kun ajetaan vaakalle tai ajetaan ulos, että se sinne voisi kirjoittaa ohjeita kuskeille. Tässä on aika lailla moninaisia vaihtoehtoja on. Täällä on nyt niin mitattu yksi akseli. Mulla oli tuossa roinaa kyytillä. Sitten heitin ne pois ja ajoin toisen kerran läpi tyhjällä kärryllä. Ja nyt se antoi tuolle 9980 kiloa tuolle toiselle ajolle painua. Tämmönen, mikä tää lavetti, että on pienet matalat renkaat ja aivan vierekkäin. Niin se on tosi vaikea tälle vaakalle. Pitää ajaa tosi hiljaa läpi, koska sillä on niin kuin joku ikkuna, millä se mittaa aina renkaan. Sitten siinä pitää olla sekunti, muistaakseni sekunti on asetettu se väli. Niin pitää olla seuraava, ennen kuin se mittaa seuraavan renkaan. Just, että siellä se tietää, että nyt tulee uusi rengas. Niin tämmöisillä pikkurenkailla ja jotka on aivan vierekkäin, niin pitää ajaa tosi hiljaa, että se kerkiää punnita sen. Tuossa edelliseen rihuntevovideoon yhteydessä niin oli monen kanssa ollut puhetta myös täällä YouTubessa, niin kommentoin niin saa noista entisajaa tai miten ennen tehtiin ja muuta, mutta tässä on niin ajan kuva
Tämä hankki on kuvasta vuodelta 1970. Tämä on tämmöinen aarekirja, mikä mulla on täällä pajalla. Ja tässä on niinku parasta, mitä silloin rahalla saanut. Varsta, kelaa, silippuri. Se on ollut parasta ja hienointa, mitä on ollut. Eikä siinä ollut minkäänlaisia ongelmia tehdä sillä. 2695 markkaa maksanut. Tämä on uutta vuoden 70 mallissa. No, sivulle päin kallistettu torvi. Suunta on ollut tarkempaa. Ja turvaohjaamoiden käyttöä silmällä pitää niin säätö, mikä on esimerkiksi veivillä lähelle kuljettajaa. Ja sitten mennään pari vuotta eteenpäin, eli hankkijan kuvasto vuodelta 76. No, 76. Niin edelleen. Täällä on varsta 1100 ja 1320. Ja 76 vuodessa tämä on silloinkin ollut, kelasilippuri ollut parasta mitä on, mutta täällä on ollut jo tarkkuus silippuri saatavana silloin 76 vuonna ylömerkkinen. Hintoja, että siinä on sen verran 6 vuodessa tapahtunut, että hinnat on häipynyt kuvastoista, mutta täällä jos palataan takaisin tuonne 70 vuosimalliin, niin täällä oli oikein suurteho. Ei kyllä, se oli tietenkin tässä 76. Niin täällä 76 vuodella ollut heinänkarju oikein tehojärjestelmä, Heston. Ja itse kulkeva karhelle niittävä niittukone ollut jo 76 vuonna. Koska tässä ei ole ikävä kyllä kuvaa siitä, että minkälainen tämmöinen Heston 300M itse kulkeva niittukone on ollut. Mutta näin tässä sen näkee, että kehitys on kehittynyt. 6 vuodessa on tullut tarkkuussilippuri. Ja silmillä pistävä on se, että mustavalkoinen ja värikuvasta. Nämä on semmoisia aarteita, että aina kun alkaa tuntua, että onkohan tämä minkälaista, niin voi näitä vähän selata ja kahtua, että mitä on ollut vuonna 70 tai 76. Harmiko näitä ei ole tullut säilytettyä. Ja muistan lapsena näitä tuli postissa ja niitä kyllä on tullut selattua silloin pienenä, mutta en tiedä milloin näiden julkaiseminen on lopetettu.